Suolaana vetenä virtaavat menneen talven lumet ja jäät pitkin Suomen ja Ruotsin rajaa. Jäiden mentyä sulaa tuntureilla vielä lumi ja runsas vesi vaahtoaa Tornionjoen koskissa. Muuatta niistä Kukkolan koskea katsellaan Ruotsin rannalta ja tiedetään, siellä on lohta nousemassa kutupaikoilleen. Myös Suomen rannoilta seurataan kosken kuohuja. Tornionjoki on näet meillä viimeinen lohijoki, johon vielä rakennetaan suuria selkäpatoja kyläkuntien yhteisvoimin. Vielä eivät padot kuitenkaan kestä veden vuolautta, mutta lippomiehet nostavat jo saalista rauhallisista pohjahaudoista, joihin kala on pysähtynyt lepäämään. Jaakon päivästä Lauriin on siian tulo niin runsasta, että pyyntivuorot kyläkunnan osakasten kesken on säännöstelty kellonaikojen mukaan. Lippo on tehokas pyyntineuvo. Sillä saadaan alkukesästä lohta, taimenta ja harria, jälkikesästä lohta ja siikaa. Joen patoaminen aloitetaan toukokuun lopulla tai kesäkuun alussa. Ja padoista suurin väenpato eli hevospato tehdään Ruotsin rannalle. Veden laskeutumista odoteltaessa ajetaan patoaineita rannalle ja veistetään vaajat, marimet, selkäpuut ja varvut. Pato syntyy patoisännän johdolla. Hän ottaa vastaan tarveaineet ja tarkastaa ne. Hän vastaa myös työnjohdosta. Väenpadossa on lukuisia osakkaita ja kukin heistä toimittaa oman osuutensa rakennusaineista ja tekee myös oman osuutensa yhteisestä työstä. Vasemmalla istuu pitkäaikainen patoisäntä Frans Kerttu. Vanhemmat miehet suorittavat osuutensa tässä kyläkunnan yhteisessä yrityksessä kunnostamalla lanoja, padon pyydyksiä. Merkkikivi näkyy. Vesi jakautuu sen kahden puolen. Kokemuksen mukaan patorakennelma saadaan jo pysymään koskessa. Koko rakennustyö perustuu veden voiman ja yksinkertaisten teknillisten keinojen oikeaan käyttöön. Ensimmäinen selkä kootaan patokentällä. Jalat kiinnitetään selkäpuuhun vitsavaulolla eli rinkkilöllä. Vitsalenkki on joustava side. Kun se sidotaan tuoreena paikalleen, se kiristyy hyvin ja kestää yötä päivää jatkuvan veden jytyytyksen. Nyt ajetaan selkä koskeen. Pitkävartisella vivulla, jonka nimi on heitto ja jossa varren lisäksi on jalka, astutetaan selkä oikealle paikallensa. Työ vaatii taitoa ja kokemusta. Kosken kuohut vievät helposti koko rakennelman.
Padon rakentaminen on vaarallista työtä. Ennen kuin ruvetaan ajamaan toista jaksoa koskeen, pannaan pelastusvene valmiiksi. Putoamisia sattuu joskus, hukkumisistakin tiedetään kertoa. Tätä patoa tehtäessä menetettiin vain patoisännän toinen kenkä. Seuraava selkä kootaan padolla. Siitä tulee samanlainen kuin ensimmäinenkin. Valmis selkä työnnetään veteen johdinpuuta eli bröötiä pitkin. Brööti kastellaan liukkaaksi työnnön onnistumiseksi. Lohipadoilla on erityinen ilo seurata kaikkien rakenteiden käytännöllisyyttä. Jokainen vauloiksi väännetty vitsas on taipunut tekijämiehen kädessä. Työnteko on koko ajan joustavaa yhteistyötä keskellä väkevää virtaa. Tässäkin yhtäaikaisen vatsalleen heittäytymisen tarkoituksena on antaa koskeen työntyneelle selkäpuulle kaikki mahdollinen tuki. Painokseen pato saa vielä suuret kivikuormat. Ja on merkillistä, että tuollaisen kivitaakan ja virran paineen kestävä pato rakennetaan yleensä ilman nauloja ja ilman rautasinkilöitä. Vitsarinkkelöt ja kirveellä lyödyt salvaimet sitovat rakennelman niin, ettei se huoju satunnaisen tulvankaan noustessa. Kun selät, painokivet ja portaat on saatu paikoilleen, tuetaan pato vielä ylävirran puolelta marimilla ja alavirran puolelta marimia vastaan nojautuvilla vaajoilla eli nyteillä, jotka yhteen sidottuina muodostavat vittajalan. Kansanomaista taitoa kuvaa sekin, että patorakenteen kannattajista virran menosuuntaan kallistuva vaaja, siis marin, lyödään tyvi edellä pohjaan, mutta sitä vinosti vastassa olevan nyde lyödään pohjaan latva edellä,
koska se silloin kestää paremmin virran paineen. Avustava keksimies pitelee vaajaa kosken voimaa vastaan. Näin valmistuu pato jakso jaksolta. Se tutisee ja vapisee, mutta se kestää. Päivä päivältä heikkenee veden voima ja joen pinta laskee. Pato on valmis. Patokenttä pirtteineen, pyydyksineen ja kellareineen on oma pienoismaailmansa. Siinä on vielä voimakaskin tuntuma vuosien takaisesta yhteispyynnillä elävästä suomalaisesta eräkylästä. Pyydykset on sijoitettu padon aukkoihin ja välipaikat on tukittu varvuista punotuilla tiheillä sarjoilla. Pyydysten suuaukkojen paikan määrääminen vaatii niin ikään virran voimakkuuden ja väylän tuntemusta. Kun lohinäet tapaa padon, se lähtee uimaan sen vartta keskemmälle etsien kovinta vastavirtaa, josta se tietää olevan varmimman pääsyn ylöspäin. Ja jos virta painaa eniten juuri pyydyksen suuaukolla, lohi ui varmasti karsinaan. Kahdesti tai kolmasti päivässä tapahtuva padon kokeminen ja saaliin odottamisjännitys pitävät mielet virkeinä. Padolla täyttää sen jokainen jäsen visusti tehtävänsä. Ja tehtävät on jaettu tasapuolisesti ja täysin oikeudenmukaisesti. Laiminlyönnit ja hutiloimiset katsotaan kunniattomiksi ja toisia osakkaita loukkaaviksi. Viikkoja kestävä yhteiselämä, yhteiset ateriat ja yhteinen työ totuttavat pyyntikunnan jäsenet sopuisiksi yhteiskuntaa rakentaviksi kansalaisiksi. Koskikalastukseen ovat vuosisatojen kuluessa sopeutuneet monenkaltaiset pyydykset. Erikoislaatuisin kansanomaisen insinööritaidon ja kyläkunnan yhteistyön saavutus on kuitenkin juuri lohipato. Sen rakentaminen, jos mikään, on ollut miesten työtä. Ennen oli patoja monilla suurilla joillamme. Nyt niitä nähdään enää Tornionjoen koskissa menneen ajan muistoina.